Oikein mukavaa torstaita ja tervetuloa Hurrikaanin studioon. Me ollaan tänään hiukan poikkeuksellisesti ensimmäisessä studiolähetyksessä täällä VIP-kahvion luona, mutta viimeistään lauantaina päästään ja hypätään sinne Hurrikaanin studion puolelle ennen kuin matsi alkaa. Tänään kausiennakossa vieraana Hurrikaanin uusi kapteeni Santeri Välipää. Tervetuloa. Kyllä, kiitos, kiitos. Hei, kausi lähtee liikkeelle lauantaina. Käydään ihan alkuun läpi pikkasen, mitä tässä on tapahtunut. Eli Mestaruusliiga, 11 joukkuetta, kolminkertainen sarja, eli 30 matsia, 15 koti, 15 vieraspeliä, jos sarjalaatia on onnistunut tekemään sen niin kuin tasapäisesti. Uusi joukkue Kykypetset nousee liikaan. Sen lisäksi Team Lakkapää vaihto nimen takaisin Perungan Pojiksi. Ja sitten tällä kaudella esiintyy kaksi uutta päävalmentajaa, Edvard Venski Kyyjärvellä ja Mika Rantanen Loimussa. Kunttis Atars palaa liigaparketeille sinne penkin päähän Perpoon. Ja kaikkiaan sitten Loimulla lähtee jo käsittämättömässä 46. liigakausi putkeen. Siinä on aikamoinen periodi vedetty Raisiossa yhtä soittoa. Ja sitten yksi, mikä ainakin mulla nostaa vähän kysymysmerkkejä ja mielenkiintoisia kysymysmerkkejä, on Olli Kuoksan vaihto Minenettästä Turun tovereihin, eli Tutovolleihin. Heitäs arvalla, kuinka monta ulkomaalaispelaajaa Mestaruusliigassa on tällä hetkellä? Miesten mestaruusliigassa on 14 ulkomaalaispelaajaa. Siihen kun lisätään 11, niin päästään 25. Aika kova. Joo. Joo. Hei, lähdetään sun kanssa liikkeelle viime kauden mitalikolmikosta, eli Valepa, Savo ja Akavolei. Jokainen joukkue jatkaa samoilla päävalmentajilla, Janne Kangaskokko, Timo Tolvanen, Olli Kunnari. Onko toi kolmikko edelleen yhtä vahva niin kuin viime vuonna? Onhan se edelleen, että valmentajat on tietenkin jo niin kuin valmentajanakin. Ja Olli nyt viime vuonna oli vasta ekaa kertaa päävalmentajana, mutta on niin järkyttävän kokenut pelaaja, että niin kuin se muutos siihen valmentamiseen oli varmasti aika helppo, mutta onhan se tosiaan niin kuin pelaajistoltaankin niin kuin edelleen se kovin kolmikko mun mielestä, että siinä niin kuin Valepaan tuli, okei, vaihtui Hänninen, mutta tuli hyvä yleispelaaja, virolainen yleispelaaja tilalle, ja sitten upin paluu sinne, niin se Valepan nippu pysyy kyllä yhtä kovana. Ja sitten Savossahan nyt on toki paljon muutoksia tullut, ja niiden iskukyky varmasti nähdään vasta aika paljon myöhemmin, kun niillä on sitä vaikeutta ollut siellä aika paljon. Ja sitten Aka itse asiassa varmaan muuttunut sitä kaikista eniten, että niiden laituri kolmikko meni kokonaan uusiksi siellä, että siellä on tulivoimaa kyllä laidoissa aika lailla. Sä analysoit jo kaikki kolme, mun ei oikeastaan seuraavaa kysymystä, että olisi tarvinnutkaan esittää, mutta esitän. Mennään tuohon Valepaan sen verran. Karli Allik harjoituspelissä Hurrikaania vastaan osoitti, että mies on tulivoimainen, niin kuin vähän jo ennakkoon tiedettiin. Mutta sitten mielenkiintoinen, Risto Ruohola lähti Tutoon ja tilalle tuli Eetu Pennanen liberoksi. Kuinka paljon yleispelaajan vaihtuminen hihaspesiaalihommiin niin voi vaikuttaa? Vai heikentääkö se yhtään Valepaa, kun Ruohola lähti ja Pennanen tuli? Kun me kuitenkin tiedetään, että Pennanen on YP-osastollakin ollut, vahvuus on ollut se vastaanotto. Joo, kyllä tietenkin itse on vaikea vastata siihen, että kuinka vaikea se muutos on siinä, mutta mä uskoisin, että kyllä tuollainen Pennasen tasoinen pelaaja niin pystyy aika nopeasti, ja jos oikein muistan, niin on tainnut maajoukkuessakin jonkun kesän pelata liberona, että ihan tuttu paikka sillä lailla varmasti, että en usko, että vaikuttaa ihan hirveästi niiden pelaamiseen se, että se Ruohola vaihtuu Pennaseen siinä, että varmasti Pennanen pystyy ne Ruoholan mestaruussaappaat täyttämään. Ja upi me tiedetään, että vaikka syksyllä voi välillä olla pelejä, jotka menee vähän viheltämällä ohi, niin keväällä sivulla on aina kunnossa. Siihen ei tarvitse laittaa ainuttakaan kysymysmerkkiä. Mutta sitten Jakob Ekman, pitkän huiskeen nuori ruotsalaiskeskari, teki harjoituspelissä muuhun vaikutuksen, ja nyt kattelin Savo-peliin, niin hei, Kangaskokko on löytynyt aika hyvän kaverin siihen Karjan rinnan ja Savon Salmen rinnalle. On siinä valtavasti potentiaalia, että ihan samoilla linjoilla on, ja aika nätisti se Meskon kanssa ja osu se keskipeli siinä, niin kuin osu uomiinsa siinä heti, että kyllä siinä on niin kuin aika varteen otettava kilpailija varmaan siitä pelipaikasta jopa vielä keväälläkin. Ja sit viime kauden hopeamitalisti Savo Volley, joka tiputti meidät viime kevään välieris puhtaasti 3-0, saapuu nyt lauantaina tänne.
heillä on vaihtunut rosteri, on tullut paljon ulkomaalaisia, puolalainen passari, Madei, sitten on taas jälleen kerran japanilaista libero-osaamista, Keisuke Matsuo ja sitten jenkkihakkuri David Kisiel. Näistä me ei tiedetä ennakkoon kuin mitä ollaan uutisten varassa, mutta hieno juttu se, että Tapio Toivianen löysi uuden pelipaikan Jurisavosta. Tapsa me tiedetään, se on varmaan suorittamista, siinä ei ole mitään isoja kysymysmerkkejä, mutta mitä sanot? Passari vaihtui, Siltalan Ojansivun eläköityminen jättää valtavan johtaja-aukon, niin miten tuommoinen joukkue Timo Tolvasen niin kuin johdolla pääsee liikkeelle, paukusta liikkeelle heti hyvin? Joo, loukkaantumisia molemmat passarit vempassa, mutta kaikki ne, niin kauan tuommoisen joukkueen noin valtavan myllerryksen ja loukkaantumissuman jälkeen, niin missä vaiheessa voidaan puhua, että me nähdään niin sanotusti parasta Savovolleita? No jos nyt tällainen niin kuin lähden veikkaamaan, niin mä uskoisin, että tänä vuonna se Savon peli ottaa hiukan pidempään, että se löytyy se yhteinen sävel siellä, että mä heittäisin siinä, että ennen joulua on niin kuin varmasti se tavallaan se taso löytynyt ja sitten siitä pystyvät varmasti vielä parantamaan kevättä kohti, mutta toi on niin valtava muutos, mikä siellä on, just se johtajuus, mitä sanoitkin, niin sillilelu, kun siitä tippuu pois, niin se on sellainen aukko, mitä ei välttämättä niin kuin joukkueen ulkopuoliset ymmärrä, mitä kaikkea ne on siellä tehnyt. Että kyllä siihen ne varmasti tarvii niin kuin uutta vastuunkantaa ja siihen johtajapuolelle. Kun aina puhutaan siitä, kun Siltalain Ojansivun kaltaiset herrat lähtee pois, joka joukkueessa on, pois lukien Hurrikaani Loimaa, niin niitä kokeneita pelaajia, kun ne jää pois, niin sanotaan, että jonkun täytyy ottaa se paikka. Niin kuinka paljon sillä oikeasti on merkitystä parketilla ja kuinka paljon sanotaan pukukopissa ja kentän ulkopuolella, että lähtee tuommoiset herrat isoilla statuksella, isoilla ekoilla pois joukkueesta? Onko se aina menetys vai onko nyt mahdollisuus, että tuolta nousee joku muu kaveri, joka sanoo, että nyt jätkät laitetaan homma kuntoon? Kyllä siinä varmasti on niin kuin vähän molempia, että uskoisin, että siellä herra Andrusraadi kohtaa aika isoa roolia siitä johtajapuolesta tällä hetkellä. Mutta kyllä mä niin kuin itse henkilökohtaisesti näkisin sen niin kuin kuitenkin tavallaan menetyksenä sen, että Silli ja Lelu sieltä kopista lähtee ja sieltä kentältä lähtee. Että Lelu on tuonut sillä omalla niin kuin huumorillaan ja niin kuin sillä olemuksellaan sitä rentoutta siihen pelaamiseen, ja sitten Silli on tuonut sitä niin kuin sisua siihen hommaan, että kyllä mä näkisin sen menetyksenä, mutta varmasti siellä on mahdollisuutta niin kuin uusien jätkien nousta nyt parrasvaloihin. Sama juttu hiukan viime kevään pronssijoukkue Akaalla. Joni Mikkonen jää eläkkeelle. Mikkonen viimeiset 100 vuotta pelannut Akaassa ja viime kauteen asti niin oli se tavallaan kaveri, mihin katseet kääntyi sitten, kun ruvettiin ratkoa otteluita ja kun mentiin pudotuspeliä keväällä pitkälle, niin se oli se Mikkonen, johon se katse kiinnitty. Sen lisäksi nyt Upi siirtyi Valepaan, voittoköykkä ulkomaille, samoin Kristo Kollo. Tilalle tuli kanadalais-libero, iranilais-yleispelaaja ja sitten Ali Fasli Loimusta sekä Greg Petty Jenkeistä. Paljon isoille rooleille vaihtui pelaajia, mutta harjoituspelejä, mitä pelattiin Akaa vastaan, niin jollain tavalla Olli Kunnari on saanut jonkin sortin pelitavoja lyötyä uusille kavereille tuonne takanevaan. Joo, mun mielestä Akaalla oli tosi valmiinolosta peliä kyllä jo tuossa harkkapeleissä ja sitten varsinkin tämä Kyyjärvi-peli. Kyyjärvi-peli totta kai siellä tulee niinku yksittäisiä helpohkoja virheitä vielä, mutta niinku siinä oli niin kuin sanoit just, että siinä on se ajatus siinä pelissä ja siinä on sellainen selkeä tapa, millä ne niinku pelaa ja on niinku tosi hyökkäysvoimainen, vielä hyökkäysvoimaisempi, mitä oli mun mielestä viime vuonna. Se niitten laituriosasta varsinkin, niin siellä on kyllä tulivoimaa ja sitten Pitkänen ja toi Sinkkonenhan siinä pitää sitä keskikaistaa kyllä aika nätisti hallussa, että kyllähän Akaalla on niinku valtavasti mahdollisuuksia tänä vuonna, että varmaan itselle ehkä se isoin niinku lähtiä sieltä oli se köykän vote, että se oli kyllä välillä siinä pronssisarjassakin viime vuonna sellainen ärsyke itselle, kun tuntui, että saatiin hyvä hyökkäys sinne vitoskulmaan päin, niin sieltä se pallo vaan nousi kerta toisensa jälkeen. Että se oli mun mielestä isoin pois lähtiä niiltä. Jos mä saan veikata, niin mä veikkaan finaali
finalisti joukkueena toisena, niin Akata. Mä en varmaan ihan mettässä ole, jos mitään haavereita ei tapahdu, niin Akahan on aika korkealla tälläkin kaudella. Mut hei, paljon on tullut mielenkiintoisia pelaajia. Mun on pakko nostaa muutama esille. Mä tykkään Greg Pettistä yli kaiken. Mies oli täällä Akan paidassa rauhallinen, hyvin selvät sävelet. Sitten kun kyljestä lähtee 10 kiloa silavaa pois, niin hei, keväällä Petti on ihan eläin. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Että sehän pelasi Lekassa silloin, kun sä olit suurin piirtein C-junnuna Kauhava Visassa. Et sä et muista, mutta mä muistan nekin, että aivan huippukaveri, jos tosiaan se silava häipyy ja saadaan siihen sitä lihaa vähän ympärille. Kyllä, on varmasti kova kaveri, niin kuin koko kauden, mutta mä vähän veikkaan, että tää on myös sellainen kaveri, että se niin kuin syttyy keväällä vielä niin kuin ekstraa ja on niin kuin tosi rauhallinen siellä kentällä, ei tee mitään niin kuin hölmöjä juttuja siellä, että niin kuin tosi selvät sävelet hänen pelissä. Sitten Hurmos, mistä kukaan ei ole huudellut. Matti Alatalo on tehnyt taas siellä koko kesän kovin hommia. Viime vuonna lento katkesi siinä tammikuussa. Syksyllä oli aika timanttia. Se homma oli heti kuosissa. Nyt sinne on tullut Mikko Räsänen, Nuutti Niinivaara. Mä sanoisin, että tämmöinen joukkue, joka ei tee itsestään numeroa, on saanut tehdä pitkään hommia muutamalla vahvistuksella. Niinivaara pääsi maajoukkueeseen. Räsänen saa nyt semmoisen roolin, että sitä ei oteta eti ensimmäisestä virheestä vaihtoon, niin kuin vähän Savossa kävi. Niin hei, mä pidän Hurmosta yhtenä ehkä jopa kotiedusta taistelevasta joukkueesta. Mä oon ihan samaa mieltä kyllä, että Hurmoksella on nyt niinku sellainen nippu, että siellä on niinku se, mikä niillä viime vuonna oli, että niillä oli se oma selkeä pelitapa, millä ne pystyi niinku just alkukaudesta varsinkin niin voittamaan pelejä, ja nyt niillä on mun mielestä vielä napsun verran kovempi niinku rosteri, että siellä on niinku laajuutta, ja sitten siellä on niin kuin sanoit, niin Räsäsen Mikko ja Niinivaara niin kuin uusista niin on sellaisia tosi vaarallisia kavereita, ja sitten tietenkään Häyrisen Eetua ei voi ikinä pois lukea, että on niin kuin, on kova hakkuri tähän sarjaan, että varmasti tulevat olemaan niin kuin ärsyttävä vastustaja ja taistelee siitä kotiedusta kyllä. Ja jos ei ennen ollut, niin Tutosta tulee nyt tosi ärsyttävä. Kiitos Olli Kuoksan. Ihan mielenkiintoinen kausi tulee Tutolle. Olli saa pikkasen ehkä isoimmilla resursseilla nyt operoida. On hiukan isompi rosteri kuin Ettässä aikaisemmin. On saanut sinne mielenkiintoisia pelaajia. Sinne tuli Risto Ruohola, Roope Keskinen, joka mä veikkaan, että Roope Keskinen breikkaa tällä kaudella. Nyt kun mä sanon sen ääneen, niin Keskinen on puolet kaudesta penkillä, mutta sori Roope. Mutta mä väitän, että Roope Keskisestä saa Olli Kuoksa paljon enemmän irti kuin Tigreissä. Kyllä mä veikkaan kanssa, että Roope jää ehkä siellä Kokkolassa niin kuin kahden todella hyvän keskarin varjoon, että Roopella olisi varmasti ollut jo viime vuonna paljon annettavaa, niin kuin jos olisi ollut jossain toisessa joukkueessa tai olisi vaikka ollut loukkaantumisia siinä Tigereiden keskikaistalla, niin on kyllä sellainen pelaaja, joka voi niin kuin ottaa isoja askelia tuossa keskellä, ja varsinkin niin kuin hyökkäävänä pelaajana niin on tosi vaarallinen. 5 minuuttia summataan alkava kausi, ensimmäinen kotipeli Hurrikaani Savovolley. Hyvän tahdon ottelu, meille tulee täystupa. On aika selkeää, että 900-1100 katsoja lauantaina. Kaikki on odottanut, että kausi alkaa vastassa Savovolley. Meille tällä viikolla julkistettiin, että Luka Marttila hyppää Hurrikaanista Monzaan. Millä tavalla Marttilan lähtö ykkösyypeä meidän joukkueessa ihan selvästi? Millä tavalla joukkue on käsitellyt Lukan siirtymisen? Vielä Loimaa teki isompiin ympyröihin. Miten sen sanoisi? Tietenkin sauna-iltaa ei ole ehtinyt tähän väliin. Joo, ei ole mahtunut. Joukkueen puolesta niin kuin tietenkin sillai vaikea tilanne, että meillä muuttuu niin kuin se oletettu avauskuusikko sieltä hiukan niin kuin yhden pelaajan puolesta ainakin, ja Luka oli niin kuin ihan valtava iso palanen meidän pelissä viime kauden lopulla, ja olisi ollut tälläkin kaudella, että joukkueen puolesta tietenkin vaikea tilanne, mutta kyllähän niin kuin kaikki on ollut tosi onnellisia Lukan puolesta, ja kyseltykin tuossa Lukan kuulumisia, että miten siellä Italiassa on hommat lähtenyt liikkeelle, niin mahtava juttu Lukalle, mutta ei me tästä otetaan niin kuin voimavaraksi tämä homma, että me näytetään se toivottavasti, että meillä on siellä penkillä sitä laajuutta, ja voidaan ottaa sieltä niin kuin tekijöitä kentälle Lukaa korvaamaan. Ja meillähän on aina yksi
penkillä yksi marttilainen, minkä voi heittää kentällä. Ja kyllähän Luka Italiassa pärjää sosiaalisena, hyvin suulana ihmisenä, niin Italia on ihan toinen koti Lukalle jo ennen joulua. Sitten meidän täytyy muistaa, Antti Ropponen lähti jo keväällä Sveitsiin. Tilalle tuli Christer Darsans, eli sun ehkä tärkein kaveri tällä hetkellä vaihtui Ropposesta, mennään latvialaiseen. Niin, kuinka paljon sun passityyli muuttuu nyt, kun hakkurille heitetään ruokaa? No tota... Kyllä korkeammalle se, saa. Niin, sanotaanko näin, että ainakin se, että tempo niin kuin muuttuu. Että Anttihan tykkäsi tosi livakasta temmosta. Että onko se niin kuin nopea vai rauhallinen? Joo, se on nopea. Okay. Se on nopea. Niin tota, toi Chris on pikkasen erityylinen kyllä pelaajana. Että tota, pitkä huiskea kaveri ponnistaa korkealle, tykkää lyödä ylhäältä. Niin se passin profiili täytyy olla aika erilainen. Että tota, siinä tulee muutos, mutta tota, ilman niin kuin mitään paljastamatta, niin varmasti tulee saamaan kyllä passeja tota meidän pelissä niin kuin Ranekin, että tota, se on tärkeä palanen kuitenkin se hakkuri siellä passarin takana. Että. No Jussi Heino, tuossa alkuviikosta kun tehtiin analyysiä hiukan, niin ei surkutellut, mutta antoi ihan varteenotettavan huomautuksen. Eli harjoituskausi on meillä ollut aika Hurrikaanilla repaleinen. Junnumaan joukkueessa on ollut koko ajan Haapaniemen Miika sekä Marttilan veljekset. On ollut muutamia loukkaantumisia. Darsans liittyi joukkueeseen vähän myöhemmin. Ei olla oltu niin yhtenäinen tässä harjoituskaudella ja yhtään harjoituspeliä ei ole pelattu niin sanotusti optimikuusikolla. Niin lauantaina tulee ensimmäinen peli, kun meillä on kentällä jonkin sortin optimikuusikko. Niin voiko se olla myös hiukan haastava lähteä? Jännitetään kotiyleisöä, jännitetään alkukauden tämmöinen hermoilu, se on aina nuorella joukkueella läsnä, niin, ja sitten vielä kun ei ole ihan tuttu se kaveri vieressä, niin se saattaa vai saattaako se näkyä vielä? No tota, mä ajattelen kyllä asian niin kuin ihan toisella lailla, että joo, harjoituskausi on ollut vaikea ja niin kuin repaleinen, ei ole ihan pelaajat ollut terveenä eikä aina paikallakaan, että se on tietenkin ollut vaikeaa, mutta mä ajattelen sen niin, että meillä alkaa kausi tuossa lauantaina ja silloin pitää olla kaikkien valmiina, että sitten ei ole niin kuin mitään ei muistella niin sanotusti vanhoja. Et silloin pitää kaikkien olla niin kuin hoitanut omat hommansa niin hyvin, että pystyy olemaan niin kuin just sen hetken parhaimmillaan. Se ei tarkoita sitä, että se pitää olla nyt niin hyvää, mitä se on keväällä, mutta se, että niin kuin silloin pitää olla se asenne, että nyt se kausi alkaa ja ei niin kuin mietitä enää mitään harkkapelejä tai muita harjoituksia. Et silloin ollaan valmiin. Savo Volley lauantai. Lyhyt minuutin ytimikäs vastaus, minkälainen vastustaja me saadaan, muuta kuin että on loukkaantuneita ja paljon ulkomaalaisia? Fyysinen, kokenut ja vaarallinen. Siinä kolme adjektiivi. Ja 10 sekuntia. Ja. Hei, kiitos ensimmäisestä lähetyksestä Santeri. Ja muistutetaan vielä lauantaina kello 17 liikuntahallissa kausia avataan Hurrikaani Loimaa Savo-Volley-ottelulla. Ottelu on hyvän tähden ottelu, johon kaikilla on vapaa pääsy. Ei muuta kuin lauantaina suunnaksi Loimaan liikuntahalli kello 17. Tervetuloa.